Se on sauta sintissä alkanut. Eikä se ole muu kuin mennä vähän safkaamaan ja aloittaa päiväharjoitukset taas siinä. No niin, me mennään. No niin, jääkäri nännönnö, laita sinne maiharit jalkaan. Kyllä herra, oliko sitten vitosilla minuutilla vieläkin ollaan tässä niinku maiharit pistämässä jalkaan. Mitä sieltä on kuulussa, että laittu? Jäkittää. Mitä vittu, missä Altmanni on? Missä se on? Turista, sieltä tai? Ei mitään hae. Oipa tietenkään. Noniin, nää häivät. Tulee hyvä kunta, tiitti Made. Niin, tulee hyvä. Made 3, Altmanin metsästys. Niin, tää on. No tässä löytyy jossain vaiheessa vielä. Mä en. Joo. Viimeistään illalla. Niin, viimeistään illalla. Mitäks se sitten teki, mistä Altman käy täällä? Mikä se tekisi tässä tehdä? Ehkä voisi lähteä vaikka ulos käymään. Hetkinen, sehän on ihan hyvä idea. Joo, lähdetään ulos muuten. Tervetuloa seuraamaan tämän varuskunnan ulkoutupaikan tarjontaa. Tässä vasolla puolella näin mahtavan opinnista on. Mitä painoja, käsipaino, kaha tuulaa. Se on niin kaikkea mitä tarvii. Ja voi käyttää tässä ulkoutupaikalla. Tässä meillä on maastoton softi ja hartia. Eli tässä on vähän kevempi ja painavampi. Mutta nyt en mä näytä miten tämä toimii. Aina paskeutta, että se on se, että mä en sitä ole. Sitä lähe katsomaan. Tässä on tällainen kiinni, mitä ei painaa. Ja tässä on tähän vaan 10 kiloa, kun tää tajut, jotka sitten ei muu. Sitten meillä on vielä tää muu. Tässä on tällainen seinä. Pikku paikka, että meillä ei käytä yhtä kylää. Kamera, näyttää kun ei haittaa kuitenkin. Laita jalat siihen sinne. Joo, täällä on toisenlainen. Tää on mitä mekin saa kiivettä. Mä tiedän, että siitä ylöspäin. Mä tarvitsen mennä alaspäin. Ken tietää? Ken tietää? Katsotaan alas, me ei ymmärrä. Purtaa luita. Niin, yli tulla alas. Sitten vielä pari kuulaisessio. Katsotaan. Me kaikki huomaa, mikä tää on tässä samalla. Mitä toimii, kun keinuu? Tai sitten penkkipuolikos tästä. Ja saatat. Tai sitten voimme tehdä tällaista kivaa viikkoa. Silleen. Jos kamerille käyty ympäri kuva maata tai niin siinä näkee vielä virheen vaihtoja, joita on tarjolla. Elikkä perinteisen köysilaitteen. Sitten siinä on tuon varuskunnan kuntoilualueiden hienoudet. Ja intimaiden jatkuu taas pian. Ei oo limukkaa, paitsi onks sulla? Ei oo mitään muuta kuin limukkaa. Mitä näette, me pitsi? Onko limukkaa? No mitä? Älä nyt se on. Mitä näette? Fanit haluaa tietää. Niin, haluaa tätä tätä pizzaa saa täältä. Tykin laukaus. Sitten se olisi vielä broisku pitäisi saada. Kannattaa ottaa tuohon numero, mikä tossa muuten on. Sitten tehdään vaan, by the way. Suosittele. Fani odottaa sua, eikö? Oho, tää on mahtavaa. Katsotaan, tuleeko sekin video sitten. Ja voitko se jo piipata pikku hakuaite? 2-3, 2-8. Pizza jäähtyy kohta. Tällainen vartija, mistä sä voit käydä itse hakeessa sen broiskus. Niin. En mä nyt mä...
Okei, mä otan vielä 2 minuuttia, sen jälkeen mä lähden. Onko selvä? Onko selvä? Mitä se haluaa? En mä kuule tuommoista pientä ääntä. Onko selvä?